Repe Seppänen, Homo Petterin isä. Homo Petterin? Homo on latinaksi ihminen. Homo Petteri! Vähän sivistystä, hei. Homo Petteri. No joka tapauksessa. Homo Petteri pärjää koulussa ihan hyvin. Se on asenteesta kiinni. Teidän lapsenne on vaan lahjattomia. Sun lapses on hei Homo Petteri. Lapsi ei voi nimelle mitään. Kasvaa kyllä kieroon se sun poikas. Homo Petteri on tyttö. Mennäs täs eteenpäin.